keikan myynti, se pitäisi olla pääasia, se ei aina ole, koska sitten joutuu lähtemään liikenteeseen myös. Mikä siinä on tietenkin rasittavaa se, että, että se päivä venyy sitten. Se on monesti 12 tuntia, jopa enemmän. Kaikkein parasta on se, että ei ole ketään pomoa toisaalta. En mä itsekään varsinaisesti haluaisi olla kenenkään pomona. Enkä nyt itseäni koekaan pomoksi, vaikka mulla on esiintyjä, koska ne on mun hyviä ystäviä. 9:30 ei ollut täällä vissiin mun alle 10. Huomenna missä? Mitä? Minä vai? Niin. Joo, mä vien esiintyä ensin Tuhman tanssia, mä vien ensin yhteen paikkaan, sitten mä menen Saloon tutkimaan paikkaan, myyn Reetun keikan lippuun. Koskaan en ole halunnut olla esiintyjä. Et se on ollut en ole ikinä miettinyt sitä esiintyjänä olemista. Kuuntelen sujuvasti musiikkia, mutta jos pitäisi itse laulaa tai soittaa jotain, niin se on kaukaa tuo luoja. Tuntipalkka on varmaan huono, jos lasketaan siitä, kun pistää oven kiinni siihen, kun palaa kotiin. Ja pizzaslaisia. Joo, ja noi. Niin on, pyörä. No, tämän kanssa on kaikki. Joo, mutta annatko mulle noita 5? Vaihdetaan. Joo. Laske siitä nyt paljonko niitä on. Mä annan kolikoitakin mielellään. Joo. 15. Porissa meni näin. Yleensä meni, täällä on hyvä aina tämä henkilö. Niin, ja yleisö on tosi hyvä. Joo, niin on. Joo, ja hyvin oli jengi. Joo. Naisia joo. paljon. En tiedä mistä syystä. 3.4. Häh? Tai naisia niin paljon tuli suokattua. Varmaan. Siitä on varmaan lipukin. Joo. 50 € ne varmaan maksaisi. Siellä on niin hyvä lipunmyyjä, että mennään siihen. Niin. Moi! Niin, miten se Sepin juttu? Joo, niin sit se menisi kaikki Viiala, eiks niin? Ja sit tohon, mikäs tämä nyt oli, Häijässä. Joo, ja sitten viimeeksi sinne, joka paikkaan. Ana ja Urpohan sai mut syttymään tähän hommaan ja tavallaan opettikin sitten tähän hommaan. Ne oli Turussa Sotkan kalustetalossa esiintymässä, esittelemässä niitä patjoja, sänkyjä. Ja juttelin pikkasen aikaa Leppästen kanssa ja siitä se lähti liikkeelle. Sitä mä en muista, kumpi meistä teki se aloitteen, että voihan heitäkin myydä. Oli hyviä keikkoja, oli myös huonoja keikkoja. Toisaalta sitten, jos ei ole huonoja keikkoja, niin ei ole ikinä hyviäkään keikkoja, jos ei uskalla. Raitasen Jukka tuli ja Sepi Kumpulainen tuli joskus 95 paikkeilla. Sitten Johanna Raunio oli, Kike ja Meiju teki jonkun keikan. Tonin mä tutustuin sen 2000-luvun taitteessa Sööperin Tomin kautta. Tonin viimeinen jutustelu mun kanssa oli itse asiassa, Toni sanoi Mikala promoottoriksi. Järjestä ottelu hänen ja Foremanin välillä. Ja sitä on moni on huumorilla ajatelleet sitä asiaa, mutta Toni oli ihan tosissaan. Se oli varmaan viimeinen asia, mistä puhuttiin.
puhuttiin silloin lauantaina. Nyt mennään syömään. Nyt mennään syömään. Mitä se piti tilata? Tuplajuusto hampurilaisia. Sepi on tietenkin oma persoona. Sepi joskus innostuu pesemään pyykkiä 24 tuntia vuorokaudessa. Ja välipalaa pizzat siihen väliin. Sepi on ihan mukava tyyppi. Kiitoksia. Sepi on seuraava. 6 tuplajuustohampurilaista. Joo. Isot ranskalaiset. Joo. Ja kokislaitti. Joo. Voitaanko minkä kokoinen? Pieni, normaali vai iso? Iso. Joo. Ai, mä en voi sille mitään, että mä rakastan näitä niin paljon. Mä oon hulluna näin. Sepi. Mitä ero on sepikumpulaisella Elviksellä? Ei välttämättä kovin paljon minun mielestä, mutta jotain tietysti. Sepi ei käytä kravattia. Muuten ihan sama. Niin ja musiikkityyli, mitä hän esitti Elvis, niin oli erilaista kuin mun. Joo. Yhteistä taas se kumpikin harrasti McDonald'sia ja näitä hampurilaisia. Ja nyt tulee uutta musiikkiakin varmaan sulle. Eikö sä odota, että syntyisi jotain ideoita syksyaikaan? Kyllä, mä uskoisin näin, että varmaan jotain sieltä voi kehittyäkin. Täytyy se katsella. Niin saa sen kuntoon. Niin. Nyt se on ollut hyvä 2-3 viime keikka. Ja nyt jatkossa pitää noin samat. Joo, se on tosi. Se täytyy jatkossa pitää sun noin samat vahvistimet ja noin mukana. Joo. Samat jutut pitää mukana. Ja sitten sä siirryt vähän siihen pukulinjalle, eikö sä sanonut mulle? Joo, esiintymis asuu aina niin. päälle. Mä täytyy ensin pesettää se kemiallisessa pesulassa. Kun on puhdas ja siisti, niin sitten laittaa se päälle. Sitten syksyllä on hyvä alo. Joo, sitten se käy niin kuin linjassa tämän mun uudistumisen kanssa kaikin tavoin ja laitteet. Se menee kaikki niin kuin siinä käsi kädessä kulkee samaan suuntaan. Joo. Sitten se on hyvä. Sitten se toimii todella hienosti. Joo. Ja koittaa löytää. Nehän aina tietenkin sä tiedät taiteilijana, ei se hitti mistään tekemällä tule, mutta jos hyvä tuuri on, niin se tulee. Taas radio alkaa soittamaan, niin siinä se onkin. Niin, ei muuta tarvita. Ei. Sepi sanoi, kauanko sä oot asunut tässä? 6 vuotta. Joo. Tämä on varmaan paras asunto missä. Tämä on paras. Tämä on kaikkein paras. Just tämmönen niin kuin ikään kuin poikamiesboksi. Joo. Perjantaina Sepi avaa Karjurokin taas. Joo. Arvojärjestys Sepien. Eppu on sit joskus yöllä vasta, kun kaikki nukkuu. Joo. Kyllä. Kyllä on Karjurokissa porukkaa, jos on näin lämmin. Varmasti. On sekoilijoita ja sikailijoita se koko pelto. Varmasti tupaten täynnä. Se on varmaan niin täynnä kuin vaan mahtuu. Joo. Ajoittain tuntuu hauskalta tämä keikan myynti ja tekokin. Tietenkin sehän aina innostaa, kun keikkoja menee. Mutta keikan myyntihän on vaikeutunut, sehän on pakko tunnustaa. Se ei suinkaan ole helppoa enää. No niin, hyvät ystävät, täällä karjuteltaan pikkulavalla on Sepi Kumpulainen, annetaan aplodit. Naisten herrat, laulava talonmies Sepi Kumpulainen, ole hyvä. Kiitos. Kyllä omia biisejä tässä soittelen teille ja vanhoja tuttuja sekä myös muutama uusikin on joukkoon mahtunut. Eli aloitan tällaisella vähän uudemmalla kappaleella näin alkajaiseksi Makkaraa. On kesä ja hyttyset inisee,
Yksi korvasta minua puraisee, on kesä ja aurinko paistelee, lohi lammessa poukkoilee. Pistän päälleni pikkuiset kesälomavaatteet, uimista ajattelen. Poistan mielestä kaikki turhat aatteet, pihallamme loikoilen. Ja syön makkaraa, makkaraa, lisää makkaraa. Moi moi. Haiskaa hei, nimmari. Ei oo kynää. Jos mä haen tuot Hae kynää. niin sä oot kumminkin semmoinen manager. Joo, kiitos. Ei mikään keikka ole sama juttu ikinä. Aina tapahtuu. Tapahtuu hyviä juttuja, välillä huonompia juttuja, välillä kritikoidaan esiintyjää. Mutta pääsääntöisesti aina niin kun palaute on ollut hyvää. Sun pitäisi ottaa joku Rasmus, Emil. Ei kun mä oon näin parempia. Mikä ei erota kesää ja talvea kesken. Niin just. Se on kyllä. Se tietää. Mut hei, joku pyytää siltä nimmaria äsken. Joo, paljon. Naiset. Tipparai, tappara, tipparai. Tippara, tappara, tipparai. Pipiraparaija, tampara, pampara, pappappa. Tipparai, tappara, tapparai. Annetaan aplodit Sepi Kumpulainen, laulava talonmies, Suomen ainut sellainen. Annetaan Karjurok-kansa kunnon aplodit miehelle. Kävitkö syömässä? Joo. Siellä ylhäällä. Otat Sepi jonkun tosta nyt juo. Suuta kuivaa ja aurinko on polttanut polvet. Joo, mulla on käsi vastaan. Niin kuin sä olit tossa kuumassa. Ydin Hämeenlinnassa. Se oli alun perinkin Hämeenlinnassa. Ja nyt sä 3 kilometriä keskiä. Joo. Niin, voi. Joo. Niin on, minulla on. No, pitää nyt ensin hoitaa se raha-asia, kun näin. Mä en yhtään tiedä mitä Outokummussa. Mie puhutaan. Sepi on hojohojossa ollut muuten esiintyvä. Vuonna 1997 ja Pepe Wilperi. Ja Sepi söi kaikki bändin voileivät. Sepi, muistatko sitä? Sä olit hojohojossa ja söit bändin voileivät. Wilperin Pepe oli samaan aikaan. Muistatko se oli samaan? Mua niin sanotusti koitettiin ajaa sisään koko 90-luvun Kuupaan. Ja annoin mennä sen asian vaan toista korasta sisään, toista ulos. Sitten vuonna 1999 mä ajattelin, että voidaan sinne nyt mennä katsomaan. Ja 2000 tammikuussa se tapahtui ekan kerran. Ja se oli kannattava matka. Se oli ehdottomasti kannattava matka. Mä oon tavallaan sillä matkalla vielä. Mitä hyvää sieltä oikeastaan se on se. Sieltä tuli ensimmäinen vaimo ja lapsen äiti. Sitten tietenkin kun tuli tämä avioero, eihän vanhemmat aina välttämättä elää loppuelämäänsä yhdessä, mutta kun kaikki lapsen asiat ja muut saatiin sovussa sovittua, niin se oli tosi helpotus. Ja kaikki on mennyt nyt hyvin. Ja lapsella on hyvä äiti. Ehdottomasti hyvä äiti. Mitä kuuluu? Mitä kuuluu? Laita vyö, kun alkaa piipittää. Nyt mennään ne pallot hakemaan. Joo. Mitä koulussa tänään oli? Mitä aineita? Uskontoa. Ai uskonto. Ja muilla ja kuvaamataito. Poika tuo kaikkea rikkautta tähän elämään. Se on se kaikkein tärkein, sen ympärillä kaikki pyhä.
Ja se on ainut lapsi. Toistaiseksi. Uskaltaisiko Sepi tänne kyydin? Miksei? Tää on niin korkea. Tää näkee koko Helsinki. Niin näkee, täältä näkee koko Helsinki. Nyt mä en mene tommoseen laivaan, nyt mä en mene. Mä en mene sinne. Ai. Säti. Julkisuus on hyvä juttu, jos siitä on hyötyä. Aina on tärkeää, että puhutaan jotain. Ei me haluta nolata sua. Pelaamaan vauhtia. Iltapäivälehdet kysyy aina jotakin silloin tällöin, kun jotain tapahtuu, niin ne soittelee aina. Trippareita ja karaokevetäjiä, ne kyllä menee. Mut sit, niin, no joo, Sepi kuuluu siihen nippanappaan. Mut Sepille menee keikkoa, että siihen voit kirjoittaa ihan puhtaasti, että helpoin myytävä on Sepi Kumpulainen. Lehdet nyt monesti maksaakin jotain ja ne mainostaa. Ne on kaikki aina sopimuksia, salaisuuksia, niistä ei kannata puhua. Ne ei ole kuitenkaan niin suuria summia eikä tarvitse ollakaan. Ja mainoslippiksen kanssa pitää nukkuakin, ne on sovittu. Juu, näytä se Tomille. Mene näyttämään Tomi. Sano Tomille, että sä otat sen tisi maksaa. Kysy mitä se maksaa. Lapsethan pääsee antiikkikauppaan vielä Suomessakin. 3 kai meitä tässä on. Joo, kyllä. Ihan pojalta näyttää. Isäsen näköinen. Vai kaunista naista. Joo. Joo. Noniin. Ciao. Moi. Okei. Nähdään. Heinäkuussa, muista. Nainen mukana. Ei yksin. Ja sopivan ikäinen. Ja pieni pylly. Kaikki muistat. Moi. Joo. Ihan joku. Ja mitä leipää? Onks toi hyvä? Tää on ihan hyvä. Ja sit otetaan rasvaa. Nämä mun esiintyjät on terveitä julkkiksi. Ne ei ole julkkiksi julkisuuden takia. Jos on valmis kappaleita, 1, 3. Sepillä viimeiseksi nousee päähän julkisuus. Sepihän tykkää hyvästä ruuasta. Pohjalla mikä on hyvä, kun mulla on Se on Sepille hyvin tärkeä se ruoka ja syöminen. Tulee osaltaan ainakin terveellinen ateria, kun tässä on vihanneksia, kasviksia, tomaattia ja kurkkua. Niin tulee ainakin terveellinen. Monet voi luulla, että Sepi osaa vaan laulaa 3 sanaa ja vähän musiikkia siihen kitaralla päälle. Mutta Sepi oikeasti niin kuin paljon muuta on. Muuta ja kiltti Sepi on luonteeltaan. Ai. Kyllä on hyvä. Tuus katsomaan. Se tuli mieleen nyt. Tiedätkö mitä? No? Treffit mulla on tämän kanssa. Treffit? Ensi viikolla. Oho, toi on aika kova juttu, että tommosen mahdollisuus. Lehdestä vaan. Voi, ettei ikinä usko. Tosta vaan soitin ihan, ei mitään. Ne on niitä yksi mun vahvuuksia, niin kuin sä tiedät. Joo, ne on. Mitä ne on? Joo, ne. Keikan myynti, autolla ajaminen ja sitten kontaktin luominen ihan vieraisiin ihmisiin. Joo. Sepillä on laulaminen, sanoppas jotain muuta. Sano 3 asiaa. Laulaminen, syöminen ja sitten niinku järkevistä asioista puhuminen.
Joo. Semmoista vaikeista, mitä ei kaikki maallikot ymmärrä. Joo. Poliittinen kiinnostus alkoi jo alle 20-vuotiaana, mutta se on tehnyt tosi aaltoliikettä koko ajan. Se unohtui siinä 20-30 välillä. Se ei kiinnostanut oikeastaan niin kuin yhtään. No, ja mitä ne pakolaiset on? Onko sä huomannut? Ne on 3-40-vuotiaat miehiä. Jolla hätä. Niin, 3-40-vuotiaat. Sitten ne tuo tänne, niin kuin tuolla on tuo ei-moskeijalle, niin sitten ne tuo tänne tietyt uskonnot tulee, ruvetaan täällä rakentaa moskeja tai minareitteja. Ei niistä, ei siitä, ei ne sovi tänne. Ja sitten se kiihko tulee mukaan. Pikkuhetki. Naiset soittaa. Morjes Ari. Kohta mennään. Kuule, mä voin Ari sulle soittaa, kun toi... Juu. Katos Mika, kun me sanoin, niin juteltiin silloin puhelimessa, niin meillä oli erään uuden poliittisen liikkeen, mitä mä kerroinkin sulle, ja mä sanoinkin sulle nimen Vapauspuolue. Joo. Meillä oli lauantaina kokous, ja vein, kun puhelimessa juteltiin, niin kerroin sinusta, kerroin kaikki tällä ja näin, ja me kokouksessa päätettiin, että mä saan tuoda tällaiset terveiset sulle ja kysyä, lähdetkö huhtikuun vaaleihin Vapauspuolueen listalla täältä Varsinais-Suomen vaalipiiristä kansanedustajaehdokkaaksi? Ilman muuta. Mehän ollaan mä oon huomannut Mika, niin viimeiset 20 vuotta sulla on ollut kiinnostusta politiikkaa. Joo, pikkasen. Pieni semmoinen se on siinä kakkostasolla. Pieni, vähän joskus sanoin niin ylempänäkin, että täällä on kaikkien valtuuston puheenjohtajien kuvat seinällä. Joo. Missä sun paikka? Arvaatko muuten kenenkä paikkaan nyt juuri äsken nojasit? Sinun paikka. Ei kun tossa, Ilkka Kanerva. Tässä on? Kyllä. Jaaha. Noniin. Saat vähän totuttautua minkälaista. Ja sitten... Tästä alkaa. No niin, nuija vähän ylös kato, että noin, siitä se alkaa. Tästä se alkaa. Katajan Mikan kosketus, minkälaista on poliittinen valta. Noin, se oli siinä. Ravintoloitsijat on hirveän varovaisia ottamaan esiintyjiä pitkällä aikavälillä. Jopa ne ottaa kuukauden vaan etukäteen, jopa niin tiukalla, kun ennen se on voinut olla puoli vuotta. Mä otan semmosen kuin jauhelia, tonnikala, sipuli, valkosipuli. Oregano. Joo, laita vaan. Eli jauheliha, tonnikala, sipuli, valkosipuli. Selvä, makuaanko se on valmis? Mä voisin ottaa sen hampurilaisen, ihan tavallisen. Joo, ja mä otan kahvia sen kanssa. Joo. Ja voisinko minä saada yhden puurteisen tuonne alas? On me myös joskus syöty samalta lautasella. On me joskus syöty. Ootko vielä puhunut settien ajakorista? Ei ainakaan ennen 11:30, se sanoo. Suomessa ei ole nyt tapahtunut ihan mitään kohujuttua. Ja sitten yleensä sellainen kohujutun tekijä, niin monesti on helppo vetää tämmöiseen esiintymistouhuun mukaan. Ja yleisöhän toivookin näkevänsä näitä kohujuttujen tekijöitä. Ei se ole väliä mitä ne tekee, kun ne vaan tekee jotain. 11 aikoihin katsotaan tilanne. Mä oon lihonnut näköjään näistä. Hei. Mä oon lihonnut. Joo, mutta ei se taita sinne vyön taakse. Kato kun näin. Joo. Vetokin, taita se sinne vyön taakse. Siis voisiko sulla niin, että onko mä sitten lihonnut? No joo, ei se ole kuin puoli kiloa, niin se on siinä. Toivottavasti. Mitä luulet? Mutta sulla on kuitenkin toiset housut nyt, niin ei se haittaa. Voikohan nää ratketa? No ainahan ne voi. Mutta sulla on toiset housut, niin anna olla. Armotonta menoa pannaan nyt
nyt. Singitä! Joo. Se 5. päivä. Ja sitten katsotaan joku esiintyjä siihen väliin. Ja lipun hinta on sen mukaan. Täytyy katsoa nyt, että mitä siinä tapahtuu. Mä sain eilen viestin, tai itse asiassa viime yönä tulisi puolueen puheenjohtajalta, niin sanottu Mäenpää Olavilla. Ja jos mä pääsen, tai pitääkö mä jättää jos pois? Olenko mä varma ja sanon, kun mä pääsen eduskuntaan? Sanonko mä näin? Seppi voi tulla avustajaksi. Niin, joo. Eiks näin oo? Joo. Ehkä tämä onkin sitä, muistatko kun mä oon kauan jo kaavaillut, että mä voisin viikot asua täällä. Joo. Ai. Nyt naiset kuolaa. On hyvä. Parturikampaaja Mikaeli. Joo, tää on hyvä. Tää on hyvä nyt. Tää on asiameininki. Joo. Kyyneleitä mä sain. Jos ollaan niinku rehellisiä, niin se eläkeikä ei ole niin hirveän kaukana kuitenkin. Tämä on hyvä. Mutta sitten tietenkin pitää olla optimistinen. Huhtikuu tulee pian ja ollaan ehdokkaana. Sinua vain. Mihin me mennään tänään? Mihin? Mennään johonkin karaoke-paikkaan. Saa laulaa karaoke vähäsen. Joo. Ikonin tie on dokumenttisarja ikonitaiteen historiasta, kristinuskon aamunkoitosta aina meidän päiviimme saakka. Tiistaista sunnuntaihin Ykkösellä.